vedäs käteen nyt, niin lähtee. Se menee siitä kerran vaan. Tänne uppo. Polviin asti, perkele. Later. Innes monsteri jäi. Mitä vittu? Mip. No niin, irtos Hans. Tulihan se siellä! Vittu, ei uralla, ei kannata pysyä ylämäkään!
Ja jos joku väittää, että tää käy urheilus, niin osaan esittää eriävän mielipiteen. Soon after. Se on niinku näin. Se vittu siis se näyttää, se meni ihan niinku vittu. En mä osannut yhtään kuvitella, että on niin vitun kova. Yleensä me mennään läpi vaan. No ja siinä. Vähän otti jalka tohon. Muuten ei. Se osaa yllättää. Oho. Siksi se vittu ihan silleen niinku ite tiekaan vetää vaan hirveen hanaa vittu. Kun... Sitten toinen toi, että me, siis jos tulisit, että toi olis vaan niinku tavallaan kumpu, et se keulit, niin eihän siin mitään. Mut toi, et vittu, se otat hirveesti ja vittu, siitä tulee vielä eestä ylittää ite helposti. Niin joo. Jääkin tapahtuu niin nopeasti, että ehti tajuta mitä, se oli jo renkaat maassa ihan ok. Joo. Me en edes kokeillu yhtä keulaakaan nostamia, että se menee läpi, ei tos mitään, että halaa. One minute later.
mieskunto loppu vaan jo. Ei vittu. Oho. Paskat päälle, perkele! Vähän uhaa sulle valmiittaa. Laita vaan köysi tohon k***oon lähtee. Ai jaa. Siihen vaan. Mykästää sun liikkeen. Niin kun näin aika lähellä oli, että jäimme jumiin. Tää omakin. Ai jaa. Se vittu kun se nyt jää tonne pohjan alle niin tasaseen. No. Ei enää keikku mihkä. Eikä jaksanu enää. Joo. Se tulee aika nopeasti vastaan sitten, ettei jaksakaan. A few moments later. Märkä saat. Kyllä tiukka tekee sua. Aika vitun syvä ura tulee. Oh. Huhhuh. Vittu. Mä sanon, kohta on kypärä märkä. Vittu, sen verta puskee soijaa, saatana. Huhhuh. Olihan sitä siinäkin. Tuossa kömpiä sulatettu ja tallissi. Mut katsotaan seuraavan kerran, jos tutkittaisit jarrusatulaa, että mistä se vuotaa. Saataisiko korjattua se ja vihdoinkin jarrut toimimaan taas niin kuin pitää. Kiitos kun katsoit. Heitähän kommenttiin. Painahan peukkuu ja se on morjesta ja seuraavaan kertaan.